Mun nimi on Antti Pendikainen ja mä tykkään tehdä kaikkia hauskaa. Voiko kukaan ratsastaa lehmällä ja possulla niin kuin ammatikseen? Otaks jatkat valmiina? No, miltä nyt tuntuu? Ei, nyt on paha. Mä pakkasin tähän tässä yksi päivä. Vittu, minkä näköinen. Kyllä tää ois varmaan lentänyt. No, mä meinaan ajat tuolla mapolla. Tulla tuolta, ajat tuonne. Mä oon semmoinen lujaa ja ei olla mokaamatta. Tasaan täyskaasulla. Se meni ihan hyvin! Hyvin meni! Vittu on hyvä! 3, 2, 1! Woohoo! Onko se kokeilla tää Antti? Mitä? Tuossa on tommonen turvallinen. No mitä älä nyt kuvaili mun. Onko sun kylmä? Yksi ei. Ei hirveesti enää nousta. Me päästiin pilven läpi.
Me ollaan nyt kyllä paremmalla puolella. Me ollaan Paula kahdessa kiusassa. Me ollaan silleen pilven reunalla. Me ollaan jalat pilvessä, me ollaan just yläpuolella. Ja me katsotaan auringonlaskua, tällä näkyy kuuluu. Nämä on maailman parhaat trackit.